huomenta. Tänään on 19. päivä marraskuuta 2023 ja nyt Helsingin Sanomissa kysellään erässä jutussa, että mitä sitten jos sinne jalkaa ihmisiä kuolemaan rajalle. Rajan taakse eivät pääse Suomeen eivätkä pääse takaisin Venäjälle. Tässähän on sellaisia juttuja, että se Aitajat, ja nämä pikkilankaesteet, ne on siinä Suomen puolella nyt ja venäläiset voivat aivan mainiosti sanoa, että nehän on siinä Suomen puolella rajaa kuitenkin nämä pakolaiset. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Nyt on tämä syksy sellaista aikaa ollut, että mä oon saanut tämä nostaa aika monta kertaa mähän olen tästäkin puhunut jo vuosia, että tämmöinen tilanne voi olla edessä vähän samantyyppinen kuin oli valko ja Puolan rajalla. Siellähän ammuttiin sitten näitä vesitykeillä ja, ja, muuta vastaavaa. Ja väkivallan keinoin estettiin tulo Puolaan näiltä pakolaisilta. Sekin oli tietysti valko ja junailema operaatio, mutta kuitenkin. Tämä kierre on siinä mielessä inhottavaa, että Venäjä saa aina uusia syitä seuraaville toimille. Eräs professori eilen kysyi, oliko myös Hesarissa, että vai oliko Ylellä, että onko tässä niin kuin Suomi vähän ylireagoimassa juuri tästä näkökulmasta, että annetaan Venäjälle lisää työkaluja. En tiedä. En osaa itse vastata tuohon, koska minulla ei ole niin kuin mielipidettä vielä rakentunut siihen. Mutta Mielenkiintoinen juttu kaikin puolin. Ja surullinen. Nythän sieltä on tullut jo metsänkin kautta tänä aamuna raportoidettiin, että ainakin kaksi on tullut Rautijärveltä, Rautijärven kohdalta rajan yli. Isoista ihmismääristä ei ole kyse vielä toistaiseksi. Ja edelleenkin mä pyydän miettimään sitä, että mitä tässä tapahtuisi, jos nämä tulisi Ukrainalaisia, pakolaisia, heidät varmaankin otettaisiin avo sydin vastaan. Eli kyllä tässä on selvää erottelua ihmisten ja ihmisten välillä. Onko se länsimaisen ajattelun mukaista, en tiedä. Tähän liittyy iso kirjoitus myös aamun sunnuntaihesarissa eräs amerikkalainen professori, puhuu artikkelissa demokratian rapautumisesta ja pitää tärkeimpänä syynä eriarvoisuuden lisääntymistä yhteiskunnassa, lähinnä taloudellisen eriarvoisuuden. olen samaa mieltä, demokratiat ovat rapautumassa ja sen nyt näkee sokea Reettakin, kun katselee yhteiskuntia, jossa näin on käymässä oikein voimakkaasti. Ja loputkin on tulossa perässä. Kysehän on rahakeskeisen Talousmallin, joka on ympärty demokratiaan, sen sopimattomuudesta siihen. Demokratia parhaimmillaan ja oikein ymmärrettynä ei ole koskaan rahakeskeistä. Kiitos, että katselitte.